Tää nyt on irti sussa. Mä oikeastaan pelota. Mä jännittää. Mä uskon siihen itse niin kovasti. Mä uskon siihen, että se on hyvä. Niin mua ei sillä lailla pelota. Mulla ei ole semmoista, jos se nyt lytätään, kaikki kriitikot vaikka lyttää sen, niin no siinä lyttäävät. Se ei ole. Mä oon kuitenkin tässäkin porukassa muutamat, jotka ovat sitä ehtineet lukea, niin ovat sanoneet, että he ovat tykänneet. Ja se on mulle tärkeää. Se tuntea. Kriitikot on seksuaalisesti turhautuneita idiootteja. Näin mä oon ajatellut. Nyt susta on tullut kirjailija. Sä olet jo 3 tytön äiti, 3 alle kouluikäisen tytön äiti. Sitten sä oot hyvin vaativan oloisen insinöörin vaimo. Sulla on ihan vaativa. Sulla on oma se on wannabe. tai siis oli vissiin myynyt sen. Sitten sä jaksat kirjoittaa blogeja ja jossain vaiheessa sä oot jaksanut kirjoittaa 315 sivua tätä romaania. Mitä sä teet vapaa-ajallasi? Ei mulla ole vapaa-aika. Mä oon aina sanonut, että mulla ei ole harrastuksia, mulla työ on mun harrastus. Mutta se tulee peruna ikään kuin kotoa. Meillä kotona on ollut niin, että siellä on aina tehty töitä paljon eikä harrasteta, niin mä oon oppinut semmoisen elämänmalliin. Mutta kyllä mä käyn lenkillä nykyään sentään. Mutta silloin kun mä ajattelen töitä. Sähän käyt lenkillä vain, että olisit riittävän laajan televisioon. Juuri näin, olet aivan oikeassa. Se tiedetään. Ei, mutta oikeasti hän sanoi aikaisemmassa haastattelussa 3 tuntia sitten, että jos joku tällainen tulisi hänen vastaanotolle psykologina, niin sä et antaisi niinku terveen paljon. Mä miettisin vähän. Mistä noit Raivi tulee? Minkä takia sun pitää olla niin helvetin pelottavan pätevä? Mä en kokeile yhteyden pelottavan pätevänä. Mä oon tehnyt kaikkia sellaisia juttuja, jotka on tuntunut kivalta. Se ei... En mä tiedä, en koskaan ajatellut, että siinä olisi pätevisen tarvetta. Sä väität, että hedonismi on sun motiivina. Siis sä et ole kenenkään demonin ajalla. En. Pakko uskoa. En olekaan tullut. Itse asiassa mä epäilen tätä. Tää on viihderomaani. Tässä psykologi, nuori nainen mässäilee ihmissuhteilla. Heti tulee mieleen kaikki Sex in the City ja Friendit, paitsi tässä ei ole studionaulua. Tämä on aika vakavaa tekstiä. Et minkä takia sulla on tarvetta sekoittaa ihmisten päät tällä tavalla? Ja tässä on aika monta hahmoa. Tästä täytyy olla tarkkana. Tykkäisi siitä. Mä en ajatella, että kukaan sekoaisi. Mielestäni tämä on mielenkiintoinen. Mä itse tykkään siitä, että mä seuraan sitä, miten ihmisten suhteiden välillä tapahtuu. Mikä on dynamiikka, mikä vie sitä hommaa eteenpäin. Ja mä tykkään niin seurata sitä, että se ehkä voisi ilahduttaa muitakin. Paljoltihan esimerkiksi laatutelevisio tai laatuelokuva perustuu nimenomaan siihen, että siinä puretaan niitä ihmissuhteita. Okei, se voi veikkyä siellä jonkun actionin alle, mutta kuitenkin se perusydin on usein siinä. Laatuelokuva ja viihderomaani. Siinä on selkeästi, Suomessa se on vielä korostuneempi ilmiö, koska kirja on kulttuuria, se ei pistosta, tai siis ei ainakaan avoimesti. Määrittele vähän sun suhdetta siihen koko kulttuurimaailmaan, johon sä nyt niin ryminällä ja kulttuuri on niin röyhkeänä. Mä toivoisin nimenomaan yhdistäväni tähän niin päin. Mä toivoisin, että nämä maailmat yhdistyisivät toisilleen. Kulttuuri kuulostaa semmoiselta vaikealta. Kuulostaa siltä, että sen eteen täytyy nähdä kauheasti vaivaa, kun kulttuurista yrittää nauttia. Mä toivoisin, että viihde- ja kulttuurimaailma voisi jotenkin yhdistyä ja saada toisistaan enemmän irti. Mutta Suomessa ne on aika erillään toisistaan. En tiedä muualla maailmassa. Suomessa on bränditoimikunta ja kulttuuri tapahtuu jossain aivan Nimenomaan. totta kai, mutta hyvä, että meillä on molempia. Lukisit meille pätkän. Mä voin lukea sitä. Tarvitsemme vähän maistella sun kieltä. Joo. Onko sulla semmoinen? Siinä on yksi kohtaus, joka teki muun vaikutuksen. Mä en saa kertoa mitään juonipaljastuksia, mutta tässä on yksi aika raju kohtaus, joka sai mun selkäkarvat pystyyn. Se vaatii aika paljon. Mä oon tottunut K18 kautta. Tää ei ole se kohtaus. Niin. Ottakaa, kun mä etsin, missä kohtaus. Joo, se on siellä loppupuolella. Tää on toisesta luvusta. Mä en tiedä, moni on varmaan lukenut sen ensimmäisen luvun, joka on saatavilla. Tää on toista luvua. Tuikku kumartui panemaan ovelle hylätyt tossut kenkätelineeseen. Pystyyn ojentautuessa polvessa rusahteli
mutta Tuikku poukkasi silti askeleet kohti keittiötä. Puinen lattia keinahti tutusti oven vieressä, jonka vierellä kesäleskeksi jääneet keittiön tuolit pitelivät urheasti järjestyksessä päälleen pinottuja tavarakasoja. Niitä vastapäätä Petsatun Nikoston päällä istui koko perhe. 3 valkolappikuvan edessä oli Kristianin avainkin. Nuori mies katseli maailmaa avaimiensa takaa leuka pystyssä ja itsekeskeisenä. Tuikku katsahti kuvia pitkästä aikaa. Santtu nauroi omassaan suu auki. Antinkin suupieleen oli pakotettu hymynkare. Kristian suostui vain tuijottamaan. Mä itse pidän tästä pätkästä, oli kustannustoimittaja ehdottama pätkä, minkä voisi lukea. Mä pidän siitä, koska se kuvaa hyvin koko sitä asetelmaa, mistä toi lähtee liikkeelle toi kirja. Se kuulostaa niin suomalaiselta romaanilta. Ei pois enemmän. Minkä takia sun kirja on viihderomaani? Sä itse sanot niin. Mä toivon, että se on viihderomaani, koska mä toivon, että se parissa viihtyy. Mun mielestä viihderomaani on sellainen arvolatautunut sana, jota paljolti ajatellaan, että se on huono asia, viihderomaani. Mutta mä en voi missään nimessä huono asia. Viihderomaani on yksinomaan hyvä asia. Siitä pitää olla ylpeä, jos on kyllä. Oliko Wolfgang Amadeus Mozart sun mielestä viihdetaiteilija vai ei? Riippuu siitä, että kuinka moni jaksaa kuunnella koko Wolfgang Amadeus Mozartin musiikin tänä päivänä. Mun tulee aina mieleen Prince. Tuosta Mozartista, että se viihdeestä. Minkä takia sun mielestä viihde on Suomessa niin huono juttu, että suomalaisessa kunnon romaanissa alussa ihmisillä on syöpä ja se on juuri eroamassa ja talo lähti alta. Ja lapset vihaa isää ja siitä mennään sitä alaspäin. Mistä se johtuu, tämä helvetillinen masennushakuisuus suomen kirjallisuudessa? Miksi kevyt on paha? Mä luulen, että siinä on monta asiaa. Siinä on varmaan se, että kirjaa ei pidetä täällä tyypillisesti. Se ei ole kulutusobjekti. Kirjaa ei aika yhteen, vaan kirja on vakava kulttuuriesine. Ja siellä pitää kirjoittaa vakavista asioista. Ja kirjaa ei lueta huvikseen, vaan sitä luetaan oppiakseen asioista ja maailmasta. Kirjaa ei lueta huviksi. Näin mun mielestä Suomessa ajatellaan. Ei pitäisi ajatella, mutta näin ajatellaan. Ja toivoisin, että ihmiset voivat lukea enemmän huviksi. Joidenkin kirjoja luetaan huviksi, Lehtolainen, Remes. Niitä luetaan, kyllä. Ja niin edespäin. Siis ne on rehellisesti viihdetaiteita. Kyllä. Eikä kukaan heille kohtuulle siitä. Eikä sun tapauksessa erilainen. Kenen varpaille sä oot astumassa? Tiedän. Kohti mä astun. Joka tapauksessa olet ansiokkaasti kerennyt verta nenästäsi ja tulet nyt kohta saamaan sitä. Pitääkö sun blogille antaa uusi nimi? Pitää, ja se saa uuden nimen, se vaihtuu. Blogi loppuu tuoremuotoisena kuin se on, ja se muuttuu jokseenkin vähän yleisemmäksi. Jos voi käsitellä muitakin asioita kuin kirjallisuus. Millainen kirjailija susta tulee? Tuommoinen boheemi, joka henkihieväreissään vääntää runoja ja dokaa itse. Juuri sellainen! Eikö mä näytä juuri sitä? Se vielä aika nopeasti on nähnyt vai tuleeko susta sellainen Iijoen emäntä, joka kerran vuodessa suoltaa luotettavan ja paksun ihmisuuden romaanin markkinoille, jolla on niin vakiintunut sen kanssa vanhempa fanikunta? Mä toivottavasti, että musta tulisi ehkä joku modernisoitu Iijoen emäntä. Mä en ehkä halua kirjoittaa niistä Iijoen maisemista, mutta mä toivottavasti voisin kirjoittaa kuitenkin sillä, siis oikeastaan kirjailijana pakko kirjoittaa usein, jos haluaa sillä elää. Tosi usein. Mä toivoisin, että vois vuosittain kirjoittaa, ja jos löytyisi aina niin joku, joka haluaa jopa julkaista sen, mitä vuosittain kirjoittaa. Mutta kyllä mä haluan myös näin paljon teemoja, että mä haluan käsitellä, että en pysyä siinä yhdessä samassa, ja nyt lähdetään sitten tästä perheessä kirjoittaa 20 romaania, jotka ne kasvaa. Kyllä mulla on jatkuvasti jo mielessä tarinoita, joista saa kirjaa. Veljen vaimo